Tervetuloa Ransackborania. Joo. Jatkaa vähän. Mä lasken vähän volume. No niin. Eli jos joku ei tiedä mikä on Little Big Planet. Mä tiedä. No jos sä katsot videota. En mä tiedä. No kuitenkin. Little Big Planet on mikä se on? En mä tiedä, sä oot tämmönen hahmosäkki. No ainakin tässä Ransackboy-ranissa. Sun pitää juosta, kerätä pisteitä niin kuin siis run-peleissä. Ja tarroilla sitten, kun sä kerät niitä, sä saat kaikki erikoishommia ja läpiät ja ikinä. Mutta tänne tulee spesiaalasu, kun mä oon pelannut tätä peliä hiukan enemmän kuin tiedättekään, mutta nyt vasta aloitin tämän alusta. Yeah. Tää on nyt power-appi. Oh. Ei paljon olla juostu, mutta vedetään nyt. Nice. Mene. Avalonia. Jump. No. Silloin kun sä saat tällaisen power-upin kuin tämä. Ei tän nimi ole tämä. Mä en tiedä tän nimeä. Tän ihmesuojakuplan. Ja sun kannattaa vaan mennä äkkiä. Koska jos haluat olla hyvempi voittaja ees mukaan. Lupaan tänään toisen videon, koska tästä tuli näin lyhyt. Yeah. Hei. Bii. Mä oon huonoin. Okei, vedetään tää silleen läpi, että vedetään kaikki näiden ohi. Sackboy on pahin päästöksemme mitä. Tuttu kaikki toi paitsi. En ois katsoa mitään infoa. Mulla on ollut tää paita, mitä? Mulla on itselläni Little Big Planet 1, 2 ja karting. Mennään tänne. Käydään kauppaa. Mä oon mulla on ollut tää. Musta ne edes tullut uusi
Voitko mennä? Kiitos. Ei. Halleluu, kokeile. No. Ehkä itse haluaisin... Tää on hieno. Mä ostan noin kaikki. Ja tää säkkivoimatkin mä... Mutta tää on hyvä. No ihan sama. Ja mä lopetan tähän, moi.